Miesten salibändiliigan runkosarja alkaa huipentua. Muutama kerros jäljellä SPV voitti tänään kotiottelussa on Esport Oilersin maalin 8-4. Paikalla vierasjoukkoista palkittu Kristian Lamminen ja kotijoukkueelta Mikko Kohonen sekä vierasjoukkueen päävalmentaja Heikki Luukkonen ja SPV:ltä Tommi Koponen. Kristian, minkälainen peli sun mielestä tänään nähtiin? Ihan hyvä peli. Ei siinä ollut niinku mitään ihmeellistä. Lähdettiin niin kuin sovittiin ja mun mielestä ihan hyvin pelattiin siinä 5-5:llä. Vähän tuli liikaa jäähyjä. Se sit vähän rokotti meidän pelaamista. Tänään mentiin aika paljon myös niin kuin päästä päähän. Sopiiko se sitten kuitenkin ehkä vähän paremmin SPV:lle? No en mä tiedä. Ei siinä, niin kuin mä sanoin, 5-5 oli meiltä hyvä. Et jos se olisi tullut jäähyä, niin kyllä me olisi voitettu aika lailla. Selvä. Sitten otetaan SPV:ltä Mikko. Ensinnäkin onnittelut voitosta. Kiitos, kiitos. Sanoin tuossa vähän, että kun peli oli kumminkin, toki oli paljon niin kuin rikkonasta, oli ylivoimaa teillä. Mentiin kuitenkin sillä lailla aika lailla päästä päähänkin ja semmoista aika, voiko sanoa, vapaatakin peliä. Sä varmaan tykkäät, kun peli on tollaista. Joo. Kyllä tuo tommoinen aktiivisuus oli meille tärkeä työkalu tuohon noin. Siinä alkoi tuntua pelin myötä sitä, että niin kun vastustajalta alkaa se niin kun oma pakka vähän vähitellen sekoamaan, joka sitten osittain tapahtuu sitä, että tulee positiivisia yksi vastaan yksi tilanteita niin kun meidän suuntaan. Ja sitten kun päästiin johtoasemaan, niin siinä me yleensäkin ollaan oltu hyviä ja sen jälkeen se peli tuntuu olevan meidän hanskassa. No mitä nyt oot mieltä runkosarjaa vielä yksi peli jäljellä? Minkälainen on niin kun tällä hetkellä pelistä niin tunne? Tosi hyvä tunne. Olisit kysynyt vaikkapa viikko kaksi sitten, niin tilanne olisi ollut erilainen. Tämä kausi on ollut mielenkiintoinen. Tämä on ollut tämmöinen opin kausi. Mä luulen, että meidän joukko on tällä hetkellä fiksumpi kuin minään muuna kautena aikaisemmin. Et meillä on paljon tietoa erinäköistä asioista, että ollaan kohdattu erinäköisiä asioita. Että tämä on ollut kyllä hieno kausi ja vähinkään ennen kuin loppuu sitten tämä runkosarja ja sen jälkeen alkaa sitten ne kunnon pelit. Selvä. Kiitoksia. Onko pelaajille kysyttävää lehdistöllä? No Mikko, miten pitää vähän vielä viilata ennen playoffseja? Meille tuli sellaisia niin kuin esimerkiksi tämmöisiä pikkujuttuja sekavaihdossa, niin pelattiin eri systeemillä, että toiset pelasivat eri karvauksella ja toiset eri karvauksella ja tuli hirveitä tiloja, että ne meinasivat olla sellaisia, että niin kuin rupeaa sittenkin jännittää, että annetaanko me näin helpolla paikkaa. Ne on hyvin pieniä asioita. Pieniä asioita ja siitä se oikeastaan se, niin kuin se voitto yleensäkin syntyy, että ne pikkuasiat tekee huolella yhdessä, niin siitä syntyy iso juttu ja roikkuu voitossa kiinni ja ottaa sen, kun sitä tarjotaan. Sitä se on. Päästetään sitten pelaajat loppuverryttelyyn. Kiitos. Rullaamaan mattoon. Sitten Heikki. Tietysti tappio varmaan nyt jonkun verran kismittää. Sä oot ehkä vähän semmonen niin kuin, ei nyt osaksi, vähän hymyäkin on, mutta tavallaan varmaan vähän niin kuin kismittää ja osaksi varmaan vähän tuohtunutkin. Mistä se sun mielestä johtuu? No, varmaan luet tosi väärin. Mutta sanotaanko nyt näin, että meiltä todella iso tasonosto 5-5 pelaamisessa. Et meillä on ollut tuossa vähän avainpelaajilla loukkaantumisia ja muuta. Ehkä sit, kun se kehäkärki ja ne suunnanäyttäjät on puuttunut, niin sellainen pelirohkeus on ollut aika olematonta viime peleissä. Et tänään saatiin niinku, selkeästi askel oikeaan suuntaan ja olen tosi tyytyväinen siihen, että me onnistuttiin niinku kolmella viisikolla luomaan tilanteita ja sellaista pelirohkeutta ja peliiloa ja pientä pilket silmäkulmassa alkoi löytyä. Että siitä on tosi tyytyväinen ja sitten mitä tulee niinku näihin pelivoittamisiin ja häviämisiin, niin se on sellainen, että yleensä aina se jengi, joka ansaitsee, niin voittaa. Ja tänään SPV:n kokemus näkyy niillä hetkillä, kun peliä ratkottiin, että toisaalta me annettiin tuomareille vähän turha herkästi mahdollisuus viheltää niitä jäähyä, että kokeneempi pelaaja osaa tunnistaa ne tilanteet, että missä kohtaa kannattaa mennä ihan miljoonaan ja kamppailu ihan luuhun asti ja missä kohtaa kannattaa vähän niin kuin pelata kypsemmin ja rauhallisemmin. Ja sitten toisaalta niin kuin
esimerkiksi ylivoimalla ja näin, niin SPV:llä oli ehkä vähän onneakin siinä, taisi joku puskumaalikin tulla ja näin, mutta se on sellainen, että yleensä kun sitä palloa toimitellaan ja tehdään hyvin duunia, niin silloin se onnikin ansaitaan. Ja vaikka nyt esimerkiksi Kohosmikon maalit tänään oli vähän sellaisia pomputusmaaleja, niin se on tuossa painanut niitä jo 20 vuotta, ettei se ihan pelkästään voi onnea olla, että varmaan herra tekee oikeita asioita. Niin kävikö siinä kuitenkin sitten niin tavallaan, että yksinkertaisesti olitte tänään vaan liikaa tuolla rangaistuspenkin puolella? No kyllähän se ehdottomasti, ja jos nyt ihan tuijotellaan pöytäkirjaa, niin 5-5 peliä päättyi 4-4 ja SPV voitti erikoistilanteet 4-0. Olisiko siellä tullut semmoinen varmaan 5-6 jäähyä ainakin meille ja SPVlle yksi. Ja mun mielestä se ei välttämättä kuvannut ihan pelitapahtumia, mutta tämä on just sitä kokemusta, jota näiltä SPV-herroilta löytyy, että osaa pelata ne tilanteet sen vaatimalla tavalla. Selvä, kiitoksia. Kiitos. Sitten Tommy, onnittelut voitosta. Kiitos. Mikä on tämän illan anti? No, aika hyvin tässä ne on tullut pelaajia ja näiden kommentien kautta, mitä on tässä sanottu. Mutta tietysti se, että meidän niin kuin omassa ja siinä lähdössä peliä, mitä sitten niin kuin haluttiin tänään toteuttaa, niin sanoisin, että ensimmäinen kolmas erä oli meiltä kuitenkin sillä lailla parempaa tekemistä, että tuo toisen erään passiivisuus siinä, niin ei, se oli suunniteltua, mutta se ei toiminut niin, eikä se mennyt niin kuin se oli tarkoitus pelata, että siinä olisi pääsi kyllä aika paljon paikoille ja vaikka siinä ei torjuntaa hirveästi kertynyt Hannekselle, niin liian lähelle pääsi maalia siinä olisi aika monta kertaa, että se oli sellainen vaihe, joka on ihan selkeästi tässä pelissä niin kuin meillä se isoin pelin katsomisen paikka. Ja sitten taas ajatellen tätä isompaa kokonaisuutta kauden vaihetta ja mitä pelejä lähestytään, niin siihen mä oon kuitenkin tyytyväinen, että sitä, silloin kun peli alkaa olla aktiivinen, niin meillä on nyt semmoisia juttuja sinne jo tullut mukaan, jotka on vähän tutumpaa meidän tekemistä ja ne tilanteet sopii meille. Että vähän niin kuin kysyitkin, että kun mulle sopii paremmin, niin ajattelen ainakin, että meille sopii ainakin se aktiivisuus. Ja tietenkin, että nyt kun on vähän kauden mittaan joka kerta tässä puhunut, että jos niitä meinaa niitä työkaluja saada sinne kevääseen, niin niitä pitää olla niin kuin silloin, kun pelataan aktiivisemmin ja silloin, kun pelataan passiivisemmin. No vielä lyhyesti yksi peli jäljellä. Mitä sä haluat LASPia vastaan? Mikä on tavallaan teemat siihen otteluun? Osaatko sanoa? No kyllä, mä niin sitä myös tässä hokenut koko ajan, että pudotuspelejä lähestytään, niin kyllä se käyrän pitää olla nousujohteinen. Ja ihan selkeästi se, että ei se hirveästi saisi vastustaja muuttaa sitä, mitä isossa kuvassa itse tehdään. Että kuinka sitten onnistutaan? Totta kai LASPilla on, mä en tiedä miten tänään kävi peleissä, että kuinka paljon vielä panosta siellä niin kuin siihen heillä tuohon viimeiseen playeripaikkaan, mutta oletettavasti saattaa olla vielä sellainen panos siellä mukana, niin se on meidän kannalta ihan erinomainen juttu, että vastustaja ei, toivottavasti olisi niin, että ei tulisi mitään sellaista huppapuppapeliä, että mennään pelailemaan, vaan ainakin meidän omasta puolesta niin todellakin halutaan niin kuin käyttää jokainen minuutti ja sekunti niin peleissä kuin harjoituksessa, niin tässä kun kaikki ruvetaan ratkomaan. Kiitoksia. Onko kysyttävää lehdistöllä? Mä toivotan Oilersille menestystä huomiseen Oulu-otteluun ja turvallista matkaa kohti Kiitos. Oulua. Kiitos. Kiitos. Kiitos.